Utsjoella on käynnissä riekon metsästyskausi. Vajaan kilon painoista valkoista pohjoisen lintua pyydetään talvisin pääosin ansalangoin. Vaikka metsästysrikoksista on mahdollista saada jopa 2 vuoden vankeustuomioita, voivat pohjoisen vaikeat olosuhteet houkutella käyttämään riistanpyynnissä laittomia keinoja. Vanhemmat konstaapelit Huhtala ja Valle ovat pysähtyneet kahville. Ajatko se on pullo? Mustikkapiirre. Vai ihan tavallisen pullo? Mulle tuommoinen korva. Tuommoinen läskiäispullo. Korvapuusti. Pahvikupista. No joo. Kertakäyttöasteet, kun astiapesu on. Onko? Pesä on hyvä tiskaamaan. Ei voisin tulla tiskaamaan. Ei se niin hyvä ole. Joo, sieltä sano. Sieltä oot kehunut minä monesti. Siinä kahvipöytäkeskusteluissa niin me voidaan siinä toisaalta niin tiedottaa. Ja mikään hän ei ole niin nopea kuin hiidakkorumpu, joka tuosta sitten lähtee. Toisaalta taas se lisää sitä meidän näkyvyyttä, että me käydään ja ollaan tekemissä nyt ihmisten kanssa, niin se lisää meidän näkyvyyttä ja minun mielestä meidän arvostustakin. Utsjoen partioauto on ollut lainassa Rovaniemen tunturirallissa. Vanhemmat konstaapelit Kontiosalo ja Vaarala ovat syöneet autosta Vallen sinne jättämät pastillit. He ovat lähettäneet auton mukana terveisiä pohjoiseen. En vieläkään muistanut sille kolmille sitä sähköpostia. Niin, tuolle Kontiosalo on. Oli Rovaniemellä huorossa tämä auto ja siinä oli vissiin välipäivä tai kaksi, niin se oli siellä oikeissa poliisitöissä siellä Rovaniemellä, niin oli kekäälle askit tuossa, niin ne oli syönyt sen, niin ne oli tilalle ostanut siihen jonkun toisen pastilliaskin ja muumilimunaadia ja smurfilimunaadia. Siinä oli vielä terveisiä ja kevään toivotuksia. Aikaisemminhan sitä ei hoksannut kiitellä, mutta sitten kun limukat loppui, niin sitten tuli mieleen, että pitäisikö ne kiitokset laittaa tänne. Jos vaikka lähettäisiin näitä lisseen. Hyvää oli. Aamu valkenee Rovaniemellä. Ylikonstaapeli Jänkälä ja vanhempi konstaapeli Vaarala valmistautuvat työvuoroonsa tarkistamalla autonsa varustuksen. Alkometrisenkin on virta. No joo. Päämä sitten pärjää. Päivävuoroa just aloitellaan ja huonot on partiomäärä tässä vuorossa nyt, että siinä mielessä voisi kuvitella, että partiota kohden kyllä keikkaa tulee olemaan, mutta ne. No, kyllähän se, jos on pieni miehitys ja tapahtuu joku väkivaltainen asiakas, aiheuttaa jonkun erityistehtävä, että sinne tarvitaan enemmän poliisiresursseja ja sitten, että pystyttäisiin asia, työturvallisuus ja kaikki ne asiat huomioiden niin toimimaan, niin kyllä se vähillä miehillä on mietittävää silloin, että miten ne asiat tehdään. Partio saa tehtävän hälytyskeskuksesta. Ilmoittaja kertoi, että vieraana ollut mies ei suostu poistumaan asunnosta. Sanottaisikö näitä tuttu ilmoittaja? Ja tuttu on kyllä tämä mieskin, joka ei suostu poistumaan. Mennään avittamaan poistumisessa. Tuttu osoite aikaisemminkin käynyt vastaavalla tehtävällä siellä ja että oli pyydetty vieraaksi kyseiseen asuntoon ja sittenkö oli saanut seuraava niin sanotun seuralaisen sinne, niin olikin häiriöksi tämä vanha vieras ja hän piti poistaa. Sanoi, että hän ei ole varoituksia. Se tuli kaveriksi. Ja siellä tuli kaveriksi. Ja tämän, näin. Sastoisin kaverin sinne. Saanko ottaa kuule repun kuule? Niin? Vanhan on sytkärit sinne repun tasku. Aloitko sinä nyt oikein kysyt, että mihin sinä haluat, että me tippuun? No tämä huotsikaan. Siinä erottaja sellille syy, kahvit siitä on napahtunut. No niin, ota seinästä penkki. Sanottiin miehelle, pitäisikö se seuraavalla kerralla harkita olla jättämättä kokonaan
menemättä tähän osoitteeseen. Aina sama lopputulos. Takapihalle tipputtaa, ihmiset ei säiky, että nyt tuli toi riminaali. Riminaalin terroristi. Niin. Seutokunnan harmittomi herra. No niin, täälläpä ollut. No niin, ei muuta kuin aamukahan. Laskiaistiistai ja mennään Pulkkamäkeen. Me ei mennä Pulkkamäkeen, kun matkustetaan tästä tuonne Nuorgamiin ja kävään Pulmakijärven tiellä. Ihmiset soitellut semmosesta koiria autolla juoksuttamista ihmisistä ja siinä oli vähän varmaan semmoista epäilyä taustalla, että saattavat jotenkin kiertää näitä metsästyslain säännöksiä ja autoa hyväksi käyttäen metsästävät siinä. Poliisit huomaavat tienlaitaan pysähtyneen auton. Toppaat. No mähän toppaat. Mitä se piti sanoa? Päivää. Joo. Mitä sitten? Että mitä kuuluu? Kysyt toinen puolella. Kysyt sillä lailla, että mitä kuuluu. Mies paljastuu luontokuvaajaksi, eikä hänellä ole mukanaan aseita. Uskaltaako tähän jättää? Se on sinun vastuulla. Pääsimme kuitenkin keskustelemaan näiden henkilöiden kanssa, jotka siellä liikkuu tämmöisten kanakoirien kanssa. Metsästävät, valokuvaavat ja näin päin pois. Me ollaan sen vähän sen takia täällä, kun on ilmoiteltu, että tässä autolla juoksutetaan koiria ja siitä metsästellään. Onko sulla havaintoja? Olen kuullutkaan niitä juttuja. Joo. No nämä tietenkin helposti lähtee semmoiset jutut. Niin, se on just pienellä kylällä, että tänään pieraset ja huomenna sä saat kuulla, että olet paskantanut housuun. Se on just näin. Ei muuta kuin onnea ja menestystä. Se ihan niin kuin tietäisi, mitä varten se lähtee tuohon. Hyvän tuulinen partiointi keskeytyy, kun poliisit saavat uuden tehtävän. Yksi henkilö ilmoitti hätäkeskukseen, että naapurini lähettelee uhkaavia viestejä ja pitkin öitä. Uhkailun luonteesta ei ole vielä tarkempaa tietoa, joten ylikonstaapeli Jänkälä soittaa ilmoittajalle. No, miksi se semmoista teki? Ja no, mitä hän sitten uhkailee? Mitä hän aikoo tehdä? Joo, mutta jos hän viestiäkin laittaa, niin mitä niissä viestissä lukee? Rovaniemellä ylikonstaapeli Jänkälä ja vanhempi konstaapeli Vaarala ovat saaneet ilmoituksen naapurilleen uhkaavia tekstiviestejä lähettäneestä miehestä. Jänkälä on soittanut ilmoittajalle selvittääkseen viestien sisältöä. Joo, mutta jos hän viestiäkin laittaa, niin mitä niissä viestissä lukee? Päättömiä. Niin, mutta onko nämä niinku uhkauksia? Millä lailla hän uhkaa sinua? Niin, okei. Selvä. Mutta vieläkin halusin vähän tietää alustavasti, että miten hän sinua uhkaa. Todella humalassa oleva ilmoittaja, eikä sano oikein selvääkään. Ja en yrity monen kertaan tivata, että millä lailla tämä on uhannut häntä, mutta ei osannut selittää, vaan että lähettelee viestejä. Täytyy myöntää, että tuo uhkaus niin jäi hieman epäselväksi, että millä lailla. Ei niin kuin avautunut. Mutta linnassa on ollut hän ja myy viinaa. Joo. Päättömiä laittelee viestejä, soittelee pitkiä yötä ja... Joo. Mutta kun tuo sisältö jäi kyllä pitkin. Niin. Poliisit saapuvat tapahtumapaikalle puhuttaakseen tapauksen osapuolia. Ja menimme suoraan sinne tämän herran luokse, joka lähetti niitä tekstiviestejä, ja ilmeni, että tämä hätäkeskukseen soittanut mies oli edellisen yön lähettänyt kaiken maailman tekstiviestejä tälle herralle, jotka hän sitten oli
päättänyt lähettää päivän valossa takaisin tälle alkuperäiselle lähettäjälle, eli tälle ilmoittajalle. Ja toisin sanoen se ilmoittaja koki ne omat viestinsä hyvin häiritseväksi ja uhkaavaksi. Se oli tämä keika niin kuin sisältä. Syvi ole. Pyydettiin kohteliasti, että jos lopettaa tämä kepposten tekemisen, niin ei tarvitse enää mennä. Rovaniemen poliisiasemalla ylikonstaapeli Jänkälä ja vanhempi konstaapeli Vaarala ovat lähdössä suorittamaan liikennevalvontaa kaupungille. Partioautoon on asennettuna tiellä liikkujien rekisterikilvet tarkistava laite, joka ilmoittaa, jos ajoneuvossa on jotain huomautettavaa. Äänettää sille hälytysäänelle tällä. Tiina säti räpläs tutkaa yksi päivä ja se, että mikä tämä sound tässä on? No se on ääni. Siis mikä ääni tästä lähtee? No meijäpä siltä napit kaattoon, niin saa yhden keskusyksikkö surraamaan tuolla. Sitten kun joku tuli vastaan, niin... Ja sitten tämä ponga, niin varastettu auto, niin sitä jos tuon äänet isolla, niin ei voi olla huomaamatta. Kerran kun olin tuossa kaupungilla, se nappas mukaan tunnisti jostakin, niin varastettu Land Cruiserin, niin... Äänet oli isolla, niin saattaa näistä olla paskat housuilla. Ne alkoi huutaa tuo kone. Huomio. Joo. Laite ilmoittaa epäilyttävästä ajoneuvosta. Siinä olisi leimaamaton auto ja omistajavaihdoskin oli tekemättä. Ja olisi pitänyt ajaa sitten jo tehdä. Ja käännyttiin perään ja pysähti kiveen yrityksen pihalle sinne. No hyvää päivää. Kyllä ajokortti ja rekisteri otetta vähän katsotaan. Eipä mulla ole mukana ajokortti. Onko sulla ajokortti? Ei, se on tavallinen se teet. Oh. Onko sulla mitään henkilöpaperia? Et olemassa tähän, että se ajokortti vaan. Tuo meidän kone väittää, että siinä autossa olisi kaikki niinkö pielessä. Kaikki pielessä? Tää on verot perässä ja katsastamaton ja luovutusilmoituskin on tekemättä. Naishenkilökuljettajana ilmeisesti mies, joka oli hanttimiehenä, niin omisti jonkunnäköisen autoliikkeen tai ainakin harrasti autojoppausta, niin oli tämä niin sanottu yrityksen ja omistuksen tämä auto. Ja paperihommat ja leimat ja verot vähän huonosti hoidettu. Eikö se auto kuja hallille ja mennä hakemaan toinen auto niin? Ensin pitää maksaa verot. Niin tietenkin. Ja sitten vielä pitää rekisteröidä omiin nimiinkin, mutta kyllä me kilvet otetaan pois. Pystyykö semmoista niitä tässä ottaa pois, että pystyisittepä ajaa tuonne tietoille tuonne perässä, niin jäittäisi sinne parkkille, mutta se paperitekoisiin rekisteröimisiä katsotaan. Niitä tyhjää ottaa pakkalla. No kyllä me nyt otetaan ne pois. Kyllä me otetaan, tehdään tälleen, niin kun kyllähän ne saa takaisin. Otettiin kilvet pois. Käytiin sitten katsomassa vielä, että kotona, että ajokortti löytyy ja on sama henkilö kuljettajana, miksi kertoo olevansa. Nainen on ilmoittanut jättäneensä ajokorttinsa kotiin. Partio ajaa pariskunnan perässä kerrostalon pihalle. Pietä mukana nyt. Piet. Ehkäpä nyt auto tulee kuntoon ja tuota... Enkä ota enää isoja. Niin. Selvä. Hyvä. Sodankylässä ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Rantanen ovat saaneet ilmoituksen mahdollisesta kotiväkivaltatapauksesta. Lähdimme tässä vuoron alussa tehtävälle, missä on avoparilla tullut vähän erimielisyyttä ja lähdetäänpä ottaa selville, missä kaukana on. Kun saavuimme lähelle tätä kohdeasuntoa, niin siellä pihalla oli naishenkilö, eli ilmoittaja oli meitä vastassa. Ja... Tiedätkö, mitä se teki? No eihän me vielä tiedä, mutta sinä varmaan palasit. Se on tehnyt aika paljon pahaa. Se oli meni pyykkiä lähtää kuivaa, niin hän tunki minun
vaatteet vessaan pönttöön. No, se ei ole tämä pointti. Joo. Tässä on kauhean pelottava ihminen. Joo. Ja sanoo, että jos et siihen nyt lähde ulos, niin hän tappaa sinut. Sodankylässä ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Rantanen ovat saaneet tehtävän yksityisasunnossa. Ilmoittaja on kokenut miesystävänsä käytöksen uhkaavana, eikä hän uskalla palata kotiinsa. Hän on monta kertaa käynyt minun käsiksi ja miellä himmeltin puhelimen ja avaimen. Kävikö käsiksi nyt? Ei nyt vielä. Joo. Jos mä olisin jäänyt sinne, niin olisi käynyt. Kertoi, että olivat jonkun verran nauttineet alkoholia ja hänen avomiehensä oli alkanut käyttäytyä uhkaavasti. Ja riitaa oli ollut, mutta asunto oli kumminkin päällisin puolin. Siis tosi siistissä kunnossa, eikä ollut tappelun jälkeä eikä mitään. Ennen kuin edes mitään päätöksiä ehditti alkaa tekemään, niin se nainen jo ilmoitti, että hän lähtee. Se oli ratkaisu. Kaitelussa ongelma oli sillä korjaantunut. Marittele sä sitä nyt. Joo, jos et tule. Nainen lähti kävelemään ja tarjottiin kyytiäkin, mutta ei tullut kuin sanomista siitäkin, niin... Tuletko kyytiin vai kävelitkö? Noniin! Mutta pärjäät? Minä pärjään aina. Hyvä! Otti vähän perään, että pääsee sinne mihin menossa. Oli kunnolla vaatetta päällä, eikä kauhean pakkana ole. Yritettiin hieroa siinä sovintoa. Jutut oli kyllä vähän erikoiset, että ei siellä oli siistiä asunto kaikin puolin, mutta jotakin häikkää. Osannevat hoitaa itse tämän niin sanotun jälkihoidon. Meiltähän tulee ensiapu vaan tilanteeseen. Jää heidän kontolleensa jälkiselvittely tai onko edellytyksiä vielä, kun rauhoittuu tilanne. Sodankylässä partio on saanut ilmoituksen tutusta osoitteesta. Lähetät varmaan tiedot. Meille tuli siihen samaan osoitteeseen tehtävä, sama ilmoittaja nainen, että haluaa hakea tavaroita sieltä asunnosta keskellä yötä. Ja pelkää tätä mieshenkilöä, että käy on aggressiivinen, käy päälle. Pakkohan sinne mennä, jos on mennä ja jäätä silloin, niin se mun tehtävähän se on. Eikä sitä voi soittaa, että menneen sinne, jos se on siellä. Ihmeen pitkään meni ennen kuin toi on kohta 2 kelloa. Nyt lähtee hakemaan tavaroita. Miksi se lähtee tavaroita hakemaan? Sehän se on oma kämpi. Ilmoittaja oli tälläkin kerralla naishenkilö, joka tavattiin sillä ulkopuolella välittömässä läheisyydessä. Ja hän halusi mennä asuntoon, mutta ei ollut varma, onko hänen avomiehensä sillä paikalla. Ja minä haluan nyt eroa sitä ihmisestä. No, lähdetäpä käymään siellä. Korjaan kuuluisia juttuja. Me mentiin tarkistamaan tilanne ja avattiin ovi ja samalla huomattiin heti, että sillä oli takaoven ikkuna oli rikottu ja oli tultu sinne asuntoon sisälle ja mieshenkilö oli nukkumassa sängyssä. Ihmetteli kovasti toimenpiteitä. Tehtiin monta kertaa selväksi, että kun ikkuna rikottu ja hän ei ole kirjoilla siinä asunnossa, niin vaikka ollaan niin sanotusti pariskunta, niin toinen puolisko kun haluaa, niin hänellä on laillinen oikeus pyytää poistettavaksi ja varsinkin tämmönen, joka on sitten sinne murtautunut sisään. Lähimmät käytössä olevat kiinniottotilat sijaitsevat 80 kilometrin päässä Kittilässä. Ootapa vaatta. 522. Kuuluu melko huonosti. Ja onko mitään lisätietoa? Meillä kyykkäsi poke vähäksi aikaa. Partio lähtee kuljettamaan miestä kohti Kittilää. Yllättäen he saavat tehtävän Sodankylässä sijaitsevasta hotellista. Meille tuli tehtävä, että henkilökuntaa kuuluva soitti ja ilmoitti, että täällä on mieshenkilö, jonka vaimo on jättänyt sinne, eikä päästä asuntoon sisälle. Oli vienyt kännykän ja lompakon ja muut. Niin. Kuuleeko häke? Tällä hetkellä kuljettaa. Meillä on vaan sikas kyydissä, mutta mennään sitten toiselle tehtävälle. Tässä järjestyy 2 kuljetusta kyllä samalla, jos aihetta. Sodankylässä ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Rantanen ovat kuljettamassa naisystävänsä asuntoon murtautunutta miestä Kittilän poliisiasemalle. He saavat ilmoituksen yöpaikkaa vailla olevasta rahattomasta miehestä.
soittanut. Joku on soittanut poliisit paikalle. Tässä me nyt ollaan. Joku oli soittanut, me käsittiin yläkerrasta soittaa. Ja missä tämä henkilö nyt sitten on? Mentiin sitten hotellille ja etittiin tätä miestä, joka oli sitten kuitenkin kadonnut paikalta. Ja jatkettiin sitten matkaamme, kunnes tuli uusi ilmoitus Sodankylän tuosta taksiasemalta, että se mies on nyt siinä. Partio saapuu taksiaseman pihalle. No eihän se täälläkään ole, jos se täällä on taksia. Eihän se täällä ole. Nyt ei mennyt. Nyt se on soittanut kuitenkin jostakin. Että. Ei ole mennyt kauan. Rantanen huomaa jonkun kävelevän aukion toisella laidalla. Päivää, iltaa. Sullako oli vaimo tehnyt ratkaisuja? Meillä nyt ei ole vaihtoehtona muuta kuin että putkaa. Eikö tuota, minun pitää saa rahaa tuolta. Minä pääsen tuolta. Mitä putka lähtee? No, ei se, ei ole viime ehoton, mutta kun herralla pitää löytää nyt työpaikka. Mitä se vaimo, onko se hereillä? No se katsoi, että he olette liikaa viinaa tuossa kotiossa hotellissa. Niin. Hotellissa, että tuota, niin impatusti, mistä tykkii. Niin. No millä me päästään sisään? No milläpä? Eikä tässä päästään sisään prosluukon päälle, mitä siinä on. Eli me ei millään päästä sisään. Samaa turhaa me sitten mennään yrittää, kun ei sinne yleisavaimellakaan pääsisi. No en tiedä, mutta jotenkin tuo hotelli voi tehdä. Niin, mutta kun jos ei ne ota sinua, kun sulla on rahaa. No. Me ei voida lähteä takaiksi sinne. No ei. Mutta onko sulla kaveria, kelle voi soittaa, että jää sinun työksi sinne sitten? Tämä on oikein mieltä itse kotoisin ja tuota niin. No mikä tämä on sitten? Tämä on vaimon paikko tietenkin. Aha, ja hänellä on asunto. Kyllä melkoinen soppa sulle. Siinä selviteltiin aikamme sitä, että mikä on tapahtunut ollut ja yritettiin tavoittaa tätä vaimoa, joka ei vastannut puhelimeen ja ovet oli tosiaan lukossa eikä saatu sitten miestä sinne asuntoon. Niin. Nainen oli tänä iltana aika jyrkkä toimissaan ja oli sitä mieltä, että samassa asunnossa ei nukuta. Melko ohkaiseksi menneen vaihtoehtoja. No tuota niin. Mitäs sitten? Mä tehdään sellainen homma, että tuonne tuo hotelliin. Ja käyt koittamassa sinne niinkö? Joo. Tee hotellia, niin se on. Joo, jatkossa kuitenkin, jos siihen menet, soitat hotellista, soitat poliisin paikalle. Ja siellä sanotaan, että pysy tästä, täällä lähde minnekään. Niin. Tottele niitä. Odota siinä, että poliisi tulee ja selvitä. Se olisi ollut siellä jo selvitetty 10 minuuttia sitten, se olisi jo nukkumassa sitten. Joo. Jos ei ole hätä, niin älä soita. Joo. Mutta jos on hätä, niin soita, koska putkaa me voidaan viiä. Joo, heitteliä. No ymmärrän teitä. No niin, hyvä. Tuotain tietäjän toimintatavat. No niin, meillä on tossa kuule. Erikkuvuokon poliisina ollut. Joo, hei, no niin, teepä nyt se, että lähdepä kävelemään sinne hotelliin. Selvä. Moi moi. Menikö hermot? Mitä? Nyt meni hermot niin. No niin rouvalla. Eikö sulla? Ei mennä. Mut kato, nyt se menee sinne baariin, se on vielä tunni auki. Löytäjä. Kylläpä se siellä pystyy majoittumaan, eihän sinne sen kunnossa. Jos on kerran. Niin tai. Jos se käy ehkä, jos on tarvitsa aamulla, niin ei se tarvi olla. Tutustui. Ei mennä, ei aleta spekuloimaan millään. Sekundaarissa argumenteilla, että aina vähän pystyy hotelliin majoittumaan. Aina pitää vähän spekuloida. Haluan rahaa. Poliisien on vielä toimitettava auton takaosassa istuva mies putkaan. Toinen partio on lähtenyt ajamaan heitä vastaan Kittilän poliisiasemalta. Päivää. Mä tein meille painialustoon tähän. Ei, tämä on ihan rauhassa. Nyt on autonvaihto. Tupakit polttelet Kittilässä. Seitä ovesta sisään. Mitä tässä muuta? Hampurilaiset on vielä syömässä. Eläkepäiviä auttaa. Ei. No, pitkä aika vielä. Onko se oksihoikki tänne? No näyttää. Ei mitään, palataan. Te olette kuitenkin kiinni tässä vähän aikaa. Niin. Joo. Kiitoksia. Konstaapeli Jänkälä ja vanhempi konstaapeli Vaarala jatkavat partiointiaan kaupungilla.
Keikalle tuli ilmoitus, että siinä on koira kuollut. Se on auto alle ja makkaa tiellä ja pojat meni paikalle sinne ja katsoi, että koira se on ja että olisikaan tällä sirua kuitenkin, että kuitenkin sanoi, että rotukoira, se oli sellainen kenttäjohtaja, että eivät se jäi sen koiraasi eläinlääkärin pöydälle, niin se eläinlääkäri katsoi, että kuule pojat, että se on supikoira. Kerrankö sitä eri rotuun koen? He saavat tehtävän hätäkeskuksesta. Hätäkeskusototehtävät siinä. Oli joku mies lähtenyt itsetuhoisena autolla liikkeelle ja aikonut tappaa itsensä jollakin keinoin. Onko sille tuota puhelinnumero tässä paikannukseen saisi? Kyllähän se kyseinen tehtävä, että henkilö jotakin itselleen aikoo tehdä ja vielä pahimmassa tapauksessa autolla. Niin kyllähän se haastavaa on se pelkästään sen liikkuvuuden vuoksi, mutta kyllähän se pitäisi kyseinen henkilö löytää tavalla tai toisella pois sieltä. Ja sitä on mahdollista ennen tekoa, että asioita nyt kuitenkin on mahdollista nyt selvittää muullakin tavalla kuin päivänsä päättämään. Tuonne meni joku auto, niin tuonne. Mennäänkö tuota, käydäänkö katsomaan vai? Joo, käy vaan. Juuri vaan tässä. Jänkälä soittaa ilmoittajalle. Poliisista Jänkälä, terve. Sä soittelit tuota siitä, että lähti mies ajelemaan vähän itsetuloisena näin. Tuota, minkälainen tilanne teillä siellä sitten oli? Viive ei ollut siinä vaiheessa kuin muutamia minuutteja. Useita partioita siihen liittyikin siihen tehtävään, mutta me havaittiin se tuossa keskustan liepeillä ajava. Ja pysähtyi heti pysäytysmerkkiin. Ilta. No sun pahoitus tullu osmi, kytely. Onks se selvin päin? Ei oo kauhean hermosavut. Onnittele vain rauhassa. Selvitetään nämä pakolliset alta ja aloitellaan sit. Joo. Niin teillä oli ero-hommat käynnissä. Ero-hommat käynnissä oli nyt aina viime aikoina. Tullu sanottua tyhjelmä edullu. Mä etään sun niin, niin. Joo, no, niin kuin ymmärrän, että mikä... Joo, joo, justiinsa. Niin, niin. Puola niin pitkä venäksä. Hyvä. Joo. No, puoluskaan kunnos. Joo. Niin. Pieni tappo on mennyt missään vaiheessa, mutta se laitaa sinne kuvaa sinä. No joo, ja tietysti semmoisen, kun saa semmoisen kuvan, että onne lähtee huristelemaan autolla, niin... Jokainen meistä soittaisi. Kohtuullisen pitkät tovit tänne kanssa sinne juteltiin ja eri vaihtoehtoja mietittiin. Mietittiin vähän hieman hankalia tilanteita sinänsä, että poliisille että pakottaa lääkäriä tai ei voida pakolla viedä. Että se sitten pitää tulla lääkärin virkavun kautta se. Pitäisikö me tehdä semmoinen eräs, missä sopii? Että me nyt tän kotiin vielä soitan. Avovaimolle ja hän kyllä oli, että voi tietenkin tulla. Huomenna, niin mene käymällä. Koska ei se ole tätä kumma, että alkaa miestä syömään rohmaa. Se voi joskus joutua hakemaan apua. Niin. Mutta ei me kuule näin. Ei oikein kuulostaa hyvältä oikein malakasilta. No niin, hyvä. Niin tota, kyllä se siitä. Joo. Kyllä se siitä. Ei mitään muuteko. No niin, hei. Jänkälä soittaa vielä miehen tyttöystävälle. Sovittiin niin, että nyt pysytään kotona ja ei lähdetä enää huristelemaan. Eikä se kyllä hyvin rauhallinen oli ja pahoitteli tätä tapahtunutta, että oli tämmöisen aiheuttanut. Mutta ei mitään, kun olen niin rauhallisen pailla jatkuvat. Ei. Hyvä, kiitos. Hei. Partiota tulee vastaan epävarmasti ajava kuljettaja. Ei
muutama viikko oli tämä ruokaa. Autossa on Ruotsin rekisterikilvet. Odota autossa. Lennarar. Hei, podei. Hei. Täällä on tuu finska. Joo, niitä vähän. Vähän, no sehän meille piis. Onko tuota ajokortti? Joo. Joo. Venta liitte. Joo. Poliisit tarkistavat kuljettajan tiedot. Rovaniemen maanteillä saattaa tulla vastaan mitä tahansa. Se auks. No niin, mutta asia, kun on turkkilainen ukko tanskalaisella ajokortilla ja ruotsalaisella autolla. Joo. On Haaparannassa, niin me teosit sitä vähän niinku. Ja haisee vähän semmoiselle alkoholituotteita on nautittu sillä joskus. Jää. Vähän ovi oman suun. Se sitä virkamiesruottilla heiti. Joo. Pikku tari. Eikö sitä en mistä blossia muistanut? Kuittu. Ei sinne. Ei löydy mitään. Ei siinä. Repini. Kuljettajasta tai autosta ei löydy huomautettavaa, joten mies saa jatkaa matkaansa. No niin, hei. Kuka ilmoittautuu kuskiksi? Miten se näet? Pyhällä vietetään Winter Unplugged -musiikkitapahtumaa, joten ylikonstaapeli Vaarala sekä vanhempi konstaapeli Rantanen suorittavat alueella aktiivista liikennevalvontaa. Nyt annetaan rampan kalakattaa sitten kohti luostoa. Katsotaan, näkyykö siellä mitä tällä välillä. Ja tämä siirtymä taival yhdeltä luostolle, tämä on parikymmentä kilometriä, ei jatketaan samalla lailla kuin tänne tulokin, että puolutetaan kaikki mitkä nähdään liikkeellä. Mihin kuski ehtii reagoida? Joo, eli kun on tällaisia tapahtumia tuntureissa, niin silloin pyritään panostaa sinne, että kaikki liikkuvat autot, mitkä on, ne pyritään puhalluttaa ja kontrolloimaan. Että ihan vaan sillä, että aina takseissa saattaa kestää tai joku on ottanut sen muutaman ja ei ole huomannut, että on saattanut tulla muutama liikaa, niin kontrolloidaan sillä, että ei sitten tule näitä juopuneena ajamisia, jos tulee, niin päästään puuttumaan ennen kuin mitään tapahtuu. Saakko? Saanko? Voin puhaltaa. No, käy puhaltaa suomalaisesti. Jaa, huomenta vai ilta? Vai hyvää yötä vai? Aamuhan. Miten sanot? Eikö se aamu? Ei ole ilakia aamu. No niin, voimakas pitkä puhalta. Joo. Tämä näyttää mukavia lukemia eli nollaa, eli anna rampan kalakat. Hyvän näköisiä nuo valot, mitkä suuntautuu. Tekee maiseman eläväksi. Partio havaitsee toisenkin auton. Juhasta tässä iässä. No niin, moi. Terve. Teillä on täällä on mukava tunnelma, niin mukavat jutut. Eihän minä vaan keskeyttänyt. No ei, no aurinko selviipä ja sen sinä sitten puhallut. Puhallutan myös muutisen jotain tekemistä. Saanko voimakkaan mitään? Säikytät rouvaa, hyvä nähdä. En säikytä, hän tietää mistä tässä on kyse. Täällä näyttää mukavia lukemia, vähän yksitoikkoisia, mutta 0-0-0, eli no, niin. Hyvää. No hei, siellä jatkoa. Puhalluttelimme matkalla sinne autoilijoita ja porukat oli hyvällä päällä ja kelläkään ei värähtänyt mittari edes, useampia puhaluteltiin ja
yleensä ottaen olivat mieluissaan siitä, että näkivät poliisia paikalla. Olivat kyllä, tuli myönteistä palautetta siitä. Kauhia selostu. Siitä vierestä voi arvata. Hetkinen. Sää on lauhtunut yön aikana ja lämpötila on noussut 5 pakkasasteeseen. Partio huomaa grillillä miehen shortseissa ja teepaidassa. Mä käyn. Pakkasen tänässä lehteessä, kun täällä on. Tänä täytyy kyllä olla. Taksia odotteleva nainen viittoo poliiseja paikalle. Meillä on ne. Mä olen tilattu taksipoliisin kanssa ja tämä poika on kyllä aika kylmissään. Oh, mihin? Kyllä kylmissään. Onko sinun sinä kavereita? Tämä ei, se on keskustelu meidän kanssa ja me ollaan sanottu sinne, että olet siellä poika kylmissä. Missä sinä asut, hei? Selviää, että mies asuu aivan grillin läheisyydessä. Hän kertoo nälän yllättäneen kesken illanvieton. Lähinnä se, että pitäisi mennä sinne kohta pikkuhiljaa, ettei kylmety siihen. Mä olen sanonutkaan sen. No kyllä se osaa, aikuinen mies osaa asua kerran tossa. Niin. Tämä on meidän taksi, mutta... Joo. No niin, hyvä. Se ottaa ruuat ja lähtee. Sitten oli vielä varmas sandaali pelas. Ei siellä kuin paljon pakkasta ole, mutta lumimaassa ja miinuksella kuitenkin. Hihaton paita ja sortsi. Rantanen huomaa parkkipaikalla tutun auton, jonka omistajan vaihdoksen rekisteröintiaika on umpeutunut keskiyöllä. Moi. Sano sille, että sen pitäisi tähän päivään mennessä tehdä omistajavaihdosta. Okei, just odotan tuolta. Joo. Sano sille, kun tulee, että hoitaa sen. Ei siinä nyt siellä iso homma, sen pitää vaan siirtää auto omiin nimiin. Se pitää tehdä viikon sisällä ostopäivästä. Joo. Tänään olisi pitänyt tehdä, niin sano, että hoitaa kuntoon. Se varmaan tulee tuohon raatille, niin mä sanon itsekin. Jos ei se tule. Hyvä. Auton omistaja saapuu paikalle. Olitte kuulemma tätä minun kuskia ahistellut, että miksi me ei vähän nimitä tätä autoa? Minä en ahistellut, kävin ilmakaan. Olisin ahistellut sua, mutta et ollut paikalla. Se on tota sunnuntaina 7. päivä asti tulee täyteen maanantaina, silloin voi laittaa. Vakuutukset. Joo, eikö. Sillä minä kävinkin sanomassa, kun huomasin, että se on vasta nyt tälle vuorokaudelle on viikko täynnä, että jos ette unohdu. Se ei ollut huomautus, se oli sellainen ystävällinen ilmoitus. Ne tuppaa joskus kato unohtua. Ei mulla ruuka unohtua. Ei siinä. Hyvä. Kiitoksia. Moro. Konstaapeli Jänkälä ja vanhempi konstaapeli Vaarala ovat saaneet tehtävän hätäkeskuksesta. Se on 505 kuin ei matkaa. Hätäkeskus ilmoitti, että nelostien Montussa tuossa kaupungilla niin henkilöauto törmännyt kaiteeseen. Kolaripaikka sijaitsee tunnelissa. Partion on päästävä nopeasti varmistamaan, tarvitseeko paikkaa raivata muulle liikenteelle. Täällä taas mulla on. Eikö tämä on kyllä lähtenyt lapasesta puoleen. Tämä on B-maari. Aivan. Kuka ilmoittautuu kuskiksi? Sinä ota Jan. Onko se sinun auto? On joo. Oletteko te ollut kyissä? Niin. Tunnetteko toisen? Joo. Joo, no auto oli törmännyt seinään keula edellä todennäköisesti ja sitten pyörähtänyt. Ja vielä oli takaosakin osunut seinään, että kyllä se oli molemmista päästä niin vaarioitunut, että saattoi mennä auto uusiksi siinä kokoon. Kaverille ei ollut sattunut itselleen yhtään mitään, että se pelkkä säikähdys. Miten se näin? Siinä oli oikealla kaistalla oli auto, tai ohittain sitä tuolla asemalta puolella. Ja sitten kun pääsin tuohon niinkä lähivaihtaan kaistaan, niin siitä lähti mennä se heittää. Joo. Tuo pitkä vammaiskuolema.
Kiitoksia. Mä oon kunnossa. Onko sulla ajokortti mukana? Tapahtuma-ajalla siihen oli kyllä tosi liukas. Hän kertoi, että 60 oli ajanut. Meidän arvio, että saat olla vähän enemmän, niin annettiin sitä pieni sakko muistutuksena, että olosuhteita pitäisi noudattaa tai niiden mukaan ajella, että mitä huonompi keli, niin sen varovaisemmin pitäisi ajaa. Tässäpä tämä lanketti kuule on kokonaisuudessaan. Tuolla on henkilötiedot. Onko asiassa kiistämistä? Ei, se on kiistämistä. Tuosta kynää ja tuohon tulee boomeri. Pääsi tuossakin nurin kyvissä varmaan. Joo. No niin. Eipä meillä tässä tältä osin niin Ei muuta kuin parempaa illan ja... Parempaa. En kiinä. Ei tästä tarvitse sen puolelta. Pääasi, että mies on kuitenkin omilla jaloilla kävelee. Eihän sun oo täällä mitään lentänyt autosta, ei sunkaan, ne on ulkopuolen osia nuotia. Mehän varovasti kyytiin tässä näitä autoja hulta. Hei. Mä varmaan tästä pärjää on loppu. Kyllä. Siellä Pemarin muistoa kunnioittaa. Lakki päästä.